Laulettaankaan. Ei. No, mikä on? Itse asiassa tää voi olla. Puhutaan myöhemmin. Tee se aamupala. Pistä kaappiin. Mä syön sen myöhemmin. Okei. Ei ikinä usko mitä aamulla tapahtui. Siis aamulla mulla oli aivan hirveä hidari, niinku aivan karsea. Ja sitten mä kosketin mun päätä siru, niinku piipakun siru. Niin se vaan tipahti mun päästä, oli silleen, vautsi, näin ei oo ennen tapahtunut. Nyt mä en voi tehdä juurikaan mitään koulussa, paitsi jos käytän jotain konetta tai kynää ja paperia niinku ennen vanhaa. Niinku ihan hullu, ymmärrättekö te? Hei, kuulteks te mua yhtään? Mä kerron just äsken aamusta ja te ette yhtään kommentoineet sitä. Hei, Lauri. Hyvää huomenta sinun Helsinki. Tänään tää otsikoissa on muun muassa seuraavaa. Suomalainen kartikoulu on julkaissut uuden säännön turnauksien varten. Avisoiden käyttö on kielletty, sillä ne tekevät vastustajan liikkeiden ennakoinnista liian helppoa. Tätä ehkä olisi voinut ennustaa, mutta päätös on ymmärrettävä. Saksalainen tutkija on todennut, että selkeä ja luonnollinen kevykieli on nykyään harvinaista luksusta aivosyvyyden yleistyttää. Monet kriitikot ovat myös sitä mieltä, että nykyinen internet-kulttuuri ei ole enää yhtä elävää kuin se oli ennen. Lisäksi venäjälaiset kuvataiteilijat tekevät nyt tunteikasta ja raakaavin taidetta, joka ammentaa heidän historiastaan ja kulttuuristaan. Tästä lisää 9. Sekä kanavalla. Haloo? Mitä sä oot nyt jo nukahtanut? Herätys. Kukaan tästä ei halua puhua mukas. Mitä sä selität? Me puhuttiin koko ajan. Odotettiin autoon saakka, että sä liittyisit chattiin. Sulla on kyllä aina kestänyt. Me vaan puhuttiin huolista ja uutisista. Älä huoli. Hei, ei huolta. Mulla on vaan hirveä päivä tänään ja tää Hedarikin, se ei yhtään rauhoitu tästä. Käykö te vaan hengaatte siellä omissa chateissanne ja mä otan tässä välistä irsa. Mä arvostan sitä tosi paljon. Hei, sä et oo enää yksin. Mulle kävi näin ruokavälkällä.
Herää. Ois sosiaalinen. Afraid of something fictional. I'm breaking something beautiful. Afraid of something fictional, mystical, mythical, super fucking natural. In a self-abusing carnival, without a god or a know-it-all. In a self-abusing carnival, biblical, criminal, super fucking natural. God. Yeah, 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 yeah. So lock me up for goodness sake. I ain't never gonna be and never gonna try to be. Lock me up for goodness sake and spare me, you hear me? Spare me from the corner, hear that shit. I love everyone equally, the discord in your symphony. I love everyone equally, bigotry, misanthropy, bliss with thy iniquity. There's an inquisitive mobility, the final part of the trilogy.